Täällä on yksi vielä. Miten vittu? Se on pakko niinku tosta hypätä veneellä tonne autolla tosta, ottaa tohon auto tuolta, ajaa perkeleen kovaa. Tänne. Ottaa auto tohon. Siis veneellä tonne. How the fuck is it possible? Mun täytyy restarttaa missioni tosi. Mä oon fucked upasin niin paljon asioita, että... Noin, sit tähän täytyy tehdä joku reitti. Sen on pakko olla, että se otetaan tästä. Olisiko se, että se otetaan tuolta, ajetaan tonne, siitä vitullisvauhtia tänne, vene, tuolta, joo, se voi olla tollaan päin. Tänne pitäisi niinku juosta. Tämä on kyllä mielenkiintoinen tapaus. Ossi toi ei mukaan hyvä. Toi on hyvä. Koska sit mä voin mennä tähän.
Noin. Hyppää tosta. Joo. Tää on ready. Tää auto menee sinne, missä se viimeksi oli. Näin, tällä kertaa meni etuperin, niin se ei hajottanut tuota maata. Mennään vituksi. Joo, se on hyvä siinä. Quick save. Tehdään se reitti tähän. Tää meni aivan vituiksi. Joo, ei tosta ei pysty mennä. Entäs se laittaa näin? Tos pystyy mennä. Joo. Siit pystyy mennä. Tähän mä tarvin auton. Onneksi on auto. Onneksi mä quick saveasin. Niin mä voin tätäkin jo yrittää uudestaan. Paljon parempi. Quick save. Oh shit. Not good. Dodi. Toi on kunnossa. Se auto todennäköisesti uppoo tohon, mut sille ei oo väliä, koska mä pystyn sit tänne mennä. Nappaa toi. Mä hyppään tällä tosta. Oli taas vähän. No, se on parempi. Toi on siinä.
Nyt oikeastaan vaan noin pakettiautot kuntoon. Yksi pakettiauto menee tänne sisään. Se on tämä. Koska sillä mä ajan sitten... Sillä mä ajan tänne. Missä tää oottaa, että mä hyppään tohon. Avaan tän valmiiksi, mutta mä todennäköisesti ajan täyttä läpi. Pystyn tän ottaa hypätä tosta tonne. Sit hirveen vauhtii tonne sillä pakettiautolla. Juoksen sitä hyppään. Ajan sieltä läpi. Noni. It's done. Ready? Go! Täytyy toivoa, ettei se jäänyt nyt eteen. Ei jäänyt. En oo tarpeeksi nopea. Eipä tossa oikeestaan... Tää ehkä vähän kauemmas, niin silloin... Aikaa saada vauhtia tohon. Ehkä kävelin vähän liikaa. Se on paljon sulavammin meni nyt. Nopeampi on nyt. Mennään sit tuolta. Ei se riitä. Mikä tossa olisi se hyvä reitti? Se hyvä reitti ei oo toi. Yksi olisi tietenkin sitten ajaa ihan vitu... Ei se voi olla, koska... Tonne täytyy päästä loppujen lopuksi. Tietenkin...
Voisihan sen ton ottaa, ajaa tolla vitun kovaa tänne, ottaa ton vene siitä sit toisinpäin. Et voihan sen toisinkin päin tehdä. Mun vaan kannattaa vähän näitä autojen järjestystä vaihtaa. Koska tää on nopea. Tää on niinku nopein kaikessa, niin tän täytyy ottaa pisin reitti. Mä ajan sit tonne. Tämä ajan tänne suuntaan. Sillä et sen voi napata tästä. Se on hyvä. Nyt vaan mun täytyy tähän tehdä reitti. Lankusta. Naps, naps, hyppy, joo, ja se menee suoraan sisään. Tää täytyy ajaa tänne puolelle. Tää täytyy ajaa pois eestä. Oh no. Mihin asti tää menee takaisin? Oh my fucking god, se menee tänne takaisin. Ei. Tää meni niin vituiks. Vittu. Joudun asettaa nää uudestaan. Välillä... Se olisi hyvä, jos noin quicksavee saisi niinku useamman. Useamman, eikä... Mut sinänsä se olisi sitten juustotusta oikein urakalla. Mut mä joudun taas tekemään nää vittu kaikki uusiksi. Thank you.
Se on hyvä siinä. Tää paska pitäisi saada niinku poiskin täältä. Mä en niinku tarvin tätä. Mut en mä kyllä saa tätä pois täältä. No en mä saa tätä pois täältä. Täytyy ajaa se vaan tohon. No, kuiks sä sit? Täytyisi yrittää päästä niinku tonne päähän asti ilman, että se uppoo! Miten tää on muka tää reitti hyvä? Ei mitenkään. Joo, kun mä tarvisin tähän auto. Ei vittu, mikä tossa olisi niinku hyvä? Kun sen pitää loppua periaatteessa tänne. No sen pitääkin loppua tänne, mutta siis... Tää nyt fucked upas tää yks täällä tää... Aivan täysin tää mun homma. Normireitissäkin toi on... Periaatteessa tuo tonne. Hetkinen, sanoi Putkinen. Jos mä en ajakaan tosta tonne. Vaan mä ajan tästä. Periaatteessa tosta hyppy. Tonne. Kyllä se vähän tuntuu, että tuo pitäisi tonne, tost noin, tost yli. Joo, se on pakko olla silleen, että... Se alkaa tuolta vasemmalta. Ei.
hetkinen. Kun toi yksi on tuolla. Ja siis se on, kun se on, niin kun tuntuu järkevimmältä mennä niinku tästä. Tästä tulee pitkä reissu. Entä jos mä heitän sen tohon, mun menen. Oh shit. Shit. Se on hyvä siinä. Oo siinä. Täytyy ottaa irti. Se on hyvä varmaan sitten jälkeenpäin, kun joskus menee kattoo. Kattoo YouTubessa, miten jokut on vetänyt näitä, niin huomaa, kuinka vitun tyhmästi on vetänyt niitä. Tämä on kyllä sinänsä hyvä gameplay-elementti. Gameplay-elementteet sun on käytettävä näitä ajoneuvoja. Että tämä juoksee just sen verran hitaasti tämä jannu.